Dropboxissa tiedostoja on helppo jakaa. Avaa Dropbox-selaimeesi, poimi sieltä My Files-näkymä, jotta näet tiedostosi. Siirrä sitten hiiren kursori sen tiedoston päälle, minkä haluat jakaa, ja valitse viereen ilmestyvä Share-komento. Näet tämän Share-komennon minkä tahansa tiedoston päälle, minne siirret tuon hiiren kursori. Nyt haluan jakaa Euroopan maat-nimisen Excelin, siirrän hiiren kursorin tähän ja komennan sitten Share. Jakoikkuna avautuu, johon voin kirjoittaa vastaanottajan sähköpostiosoitteen. Huomioi, että jos et ole lisännyt kontaktiasi Dropboxille, täytyy osoitteet kirjoittaa kokonaan. Sinulle tarjotaan tosin Import Contacts-optiota, kun kirjoitat jonkun nimeä, jolla voit tuoda yhteystietosi Dropboxiin helpottaaksesi jakamista. Sähköpostiosoitteita voi kirjoittaa useamman kerralla. Kun osoitteet on kirjoitettu, lopusta voit valita, millä oikeuksilla haluat jakaa tiedoston Esimerkiksi tässä näen nyt can view, eli olisin antamassa Timolle muokkauksen sijaan, vaikka lukuoikeudet. Ainoastaan kansioita voidaan oletusarvoisesti Dropboxissa jakaa niin, että muokkausoikeuksia annettaisiin. Voisi ottaa alapuolelle vielä tekstit tästä ja sitten jakaa tämän painamalla share, eli jaa painiketta tuolta pohjalta. Kas näin. Tiedoston jakaminen ei ole tämän hankalampaa. Tiedosto on nyt jaettu. Eli valitse siis Share mistä tahansa tiedostosta, syötä tänne osoite kenelle haluat jakaa ja napsauta Share painiketta. Henkilölle lähetetään suoraan sähköpostiviesti, mistä löytyy linkki tiedoston avaamiseen. Entäpä sitten kansiot? Jos siirrän hiiren kursorin niin tänne kansioiden päälle, löytyy täältäkin Share-painike. Napsautan sitä ja voin taas syöttää tähän, kenelle haluan jakaa. Nyt Timo testaajalle on jaettu jo useamman kerran, joten hänen nimensä osataan ehdottaa minulle automaattisesti. Voin poimia hänet tuosta kirjoittamisen sijaan. Nyt kuitenkin, koska jaan kansiota, voin valita tästä pohjalta, mitkä oikeudet haluan antaa. Kansion jakamisen tapauksessa annan oletuksena muokkausoikeudet vastaanottajille. Voin antaa myös pelkät lukuoikeudet kansionkin kohdalla. On hyvä huomata, että muokkaaminen saattaa edellyttää Dropboxin käyttäjätunnusta. Syötän kuitenkin tänne nyt haluamani henkilön nimen ja lopuksi komennan share jakaakseni tiedostot hänelle. Ja tämän hankalampaa ei ole sitten jakaa tällaista tiedostomassa dropbox avulla. Siirrät vain hiiren tiedoston päälle ja komennat share.